first round match. Mr. Tuomi serving, Mr. Esam receiving, best of five games, love all. South Korea Finnish Open 2015 first round match. Hand out, one love. Mr. Saheb Esam, Egypt in black jersey, and Mr. Matias Tuomi, Finland in white jersey. Done. Marker in this game, Mr. Markus Vanhanen, referee Mr. Oskari Valtola, and commentating Mr. Markku Olkkonen, all from Finland. And as you can see, we are located in the center of shopping mall Stella, in center of Mikkeli. This is the fourth time we play in a shopping mall, and altogether this is our 25th anniversary tournament. Hand out, 2-1. Mr. Esam in a black jersey is number 8 seeded, and Mr. Tuomi is unseeded. Winner of this game will face tomorrow James Earls from England. 3-1. We are sorry, we are not able to get your scoreboard yet. Computer is updating. I'll try to keep you posted. Hand out. Ja tervetuloa suomalaisyleisöön myös South Korea Finnish Openin seuraavaan otteluun. Ensimmäinen ottelu, jossa on suomalaisedustus. Matias Tuomi valkoisessa paidassa kohtaa Saheb Esamin Egyptistä. Esam on turnauksen 8. sijoitettu ja Matias sijoittamaton. Matiaksen maailmanranking tällä hetkellä 126. Molemmat pelaajat oikea kätisiä alussa lähtevät varovasti liikenteeseen. Ottaen selvään vastustajan heikkouksista. Tämän ottelun jälkeen siis Kaavion ykkössijoitettu Henrik Mustonen kohtaa villillä kortilla pääsarjan päässeen Suomen nelosen Jaakko Vähämaan. Five to left side. We can't get the scoreboard on yet. Ja olemme pahoillamme, ei vieläkään ole tietokone päivittynyt, että saisimme tuon tulostaulun monitoriin, mutta kohta se tulee. Ja sitten helppo virhe Matiakselta tuolla rysteetukulmassa. 7-2 5 pisteen kaula Esamilla. Esam pelaa pitkissä housuissa. Tuo on hieman yleistynyt viime vuosina, joko pitkät housut tai sitten pitkät sukat, jolloin pohkeet pysyvät lämpimämpänä. Ja tietenkin elastisuus, koska se on erittäin repivä laji ja jalkavamma on aina harmillinen, kun sen parantumiseen menee pitkä aika. Tuo varmasti hieman auttaa ja ennaltaehkäisee niiden syntymistä. 8-2, right side.
8-2, 6 pisteen etumatkaa Essamilla. Sitten Essamilta helppo virhe, pallo tippuu puolen välin peltiä. Loistavasti Matiakselta tuohon etukentälle matala crossi ja tuota ei SM saa palautettua. Strokeumista Tuomi 5-8. Siinä Essamin lyönti epäonnistuu täydellisesti, lähtee aivan kohti Tuomea ja hän saa rangaistuspisteen tuosta selän takaa. Ja sitten loistavasti avautuu Tuomelle paikka myös tuolta rystytakakulmasta ja pallo juuri sinne mihin tarkoitettu. Hieno piste jälleen. On 7-8. Saanut Matias kartoitettua pistetiliään 2-8, kun Matias lähti ja nytten jo pelissä mukana. Ja sitten Essamin handout 9-7. Lähtee takakentältä asti ja stoppari jää tuonne etukulmaan. 9-7, 9-7 for SM, and then unforced error. 8-9. Tuomi only 1 point behind. The game was already 8-2. SM is hesitating. Varmasti molemmat pelaajat varovat helppoa virhettä, tärkeä pallo menossa. Important ball for both of the players and then SM succeed on a drop 10-8. Shot. Game ball. 10-8 ottelupallo Essamille. Down. Ja monia helppoja virheitä ei Essaminkaan peli ole vielä valmista. Tähän turnaukseen tasaisuus puuttuu. Ja game sitten to 11, tuo 9. Erä ratkeaa.
15. Second game, Mr. Esam serves, Lavol. Second game going on, Esam leading one game to love. Unfortunately, we haven't got scoreboard one yet. Computer is updating. We try to keep you posted. Esam leads one game to love. Hyvin nousi Matias vielä voittotaisteluun tuossa äskeisessä erässä. Oli jo 2-8 tappiolla. Ja sitten oli jo hetkisen 7-8. Hyvää taistelua ja toivottavasti tuo taistelu jatkuu tässä toisessa erässä. Nyt kuitenkin Esam onnistuu erittäin hyvin pudotuksessa tonne kämmen etukulmaan. You can also follow us through Twitter at SFO Squash. After this game, number one seeded Henrik Mustonen faces wildcard receiver Jaakko Vähämaa, both from Finland. And out, 1-2. And out, 3-1. 3-1, Esam johtaa tätä ottelun toista erää. Ja katsojille tiedoksi, olemme aikataulusta jäljessä. Muutama viisieräinen ottelu venytti aikataulua. Tämän ottelun jälkeen siis Henrik Mustonen, Jaakko Vähämaa ja Peter Creed vastaan Joshua Masters vielä jäljellä. Tänään siis squashia koko rahan edestä. Saavu ihmeessä Mikkeliin katsomaan squashia tässä loppuviikosta. 10 lippu per päivä. Ja tuolla lipulla näet päivänä kaikki ottelut. Sitten tuomella jää mailla hieman alas tuossa stoppariyrityksessä ja pallo kolahtaa peltiin. Siitä virhe. Neljän pisteen kaula Esamilla tässä ottelun toisessa erässä. Ja kovaruudun ulkopuolelta kerrottakoon, Heke Mustonen on saapunut Stellaan. Ja 7-2. Helppo virhe tuomelle. 8-2. No, jälleen sama tilanne kuin edellisessä erässä. 2-8 takaa jo asemasta. Matias lähtee kuromaan eroa umpeen. Äskeisessä erässä oli jo voitotaistelussa mukana. 7-8, mitä sanoo tuomari? 9-2. 9-2. Nyt on jo vaikeaa. Essa mainostaan kahden pisteen päässä erävoitosta. Then two, game ball. Esamilla 8
eräpalloa. Hyvin nostaa Tuomi lobbiin tuonne takanikkiin, sen kuitenkin SM saa pelastettua. Nyt on loistava pallo menossa. Pelaavat taitojensa ylärajoilla ja nikistä nikkiin mennään ja tämän pallon voittaa Tuomi. Hand out, 3-10, game ball. Vielä 7 erää palloa Essamilla. Vaikea on, Tuomi kuitenkin taistelee. Mitä sanoo tuomari? Stroke to Mr. Essam. Came to Mr. Essam. 11-3. Tästä piste ja Essam hoitaa myös toisen erän. Siirtyy 2-0 johtoon. Mä näin sama mitä. Third game. Mr. Essam leads 2-2. Mr. Essam serves. Love all. Welcome back online, Mr. Essam to serve 2-2. We don't have a scoreboard yet, computer is making updates. Hand out, 1-0. 1-0, Tuomi siirtyy tässä ottelun kolmannessa erässä johtoon ja lähtee metsästämään ensimmäistä erää voittoa. Proktomista Tuomi, 2-0. Sitten rangaistuspisteillä 2-0. Nyt Essam saa pallon aivan kiinni tuohon sivuseinään ja Tuomi ei tuota saa palautettua. 3-0. No, nyt olikin väärässä kehyksellä. Pallo kuitenkin oikeaksi Tuomella. He nyt ottelu 3-0.
Loistava lyönti Tuomelta rystylinjaa pitkin ja 4-0. For love. Tuomi on takaisin pelissä mukana taistelemassa 3-0 voitossa ja nyt siirtyy jo 5-0 johtoon. Wife love. Nyt vain tasaista peliä. Huolellisuus jokaiseen lyöntiin, niin tästä saadaan vielä ottelu aikaan. 5 pisteen johto on squashissa paljon. Hyvin nostaa lobin taakse, pääsee johtajan asemalle, mutta sitten harmittavasti pudotus jää peltiin. Silti 4 pisteen keula. Loistavaa peliä Tuomelta. Hyvin saa haettua, mutta sitten pallo irtoaa sivuseinästä. 2-5. Ja rangaistuspiste Essamille. Kolme viisi, 3-5 for Tuomi. Sitten hienosti Essam hoitaa pikkupostilla. 4-5. Pisteen itselleen on takaisin mukana pelissä 4-5. Essamin lob jää matalaksi ja Tuomi on selän takana odottamassa ja saa tuosta rangaistuspisteen. Sitten Tuomilla hieman tuuriakin puolustuslyönti tai tuommoinen välilyönti osuu nikkiin ja sieltä piste. Nyt on kuitenkin jälleen Tuomen hallussa tämä pallo. Essam onnistuu vastastopparissaan nyt rystyetukulmassa. 5-7. 5-7. Tuomella on vielä 2 pisteen johtoasema. Sitten Essam liimaa 6-7. Rystystopparin aivan tuohon seinään kiinni ja Tuomi ei sitä saa palautettua. 6-7, hyvä erä menossa. Seven all. Tasan 7, meillä ei ole tulostaulua tietokonepäivityksen takia. Toivottavasti saamme sen kohta. 8-7. Hand out. 8-8. Hyvin onnistuu crossistopparissa. Tuomi osuu aivan tuonne nikkiin. Down. 9-8. Tuomi vie tätä erää 2 pisteen päässä erävoitossa 9-8 tilanteessa. Hyvä linja. Essam pidetään tuolla takakulmissa. Sitten hyökkäys tuonne etukulmaan. Essam kuitenkin saa vastastopparin aivan kiinni sivuseinään ja tekee tuolta pisteen.
9 all. Nyt tasatilanne 9-9. Tärkeä pallo, important ball for both of the players, 9 all. Sitten pikkupostilla yrittää Tuomi horjuttaa vastustajaa. Essam huonossa tasapainossa. Tuomi hyökkää. Taas vastastoppari, erittäin hyvä pallo. Nyt on Tuomella paikka. Se kuitenkin menee suoraan Essamia kohti. Essam pääsee nyt aitio paikalle tähän palloon, mutta tekee helpon virheen sitten keskelle peltiä ja Tuomi eräpalloon. 10-9 game ball. Then 9 game ball for Tuomi. Todella hyvin onnistuu loblyönti tuonne taakse. Essam ei pääse tuosta hyökkäämään. Pikku posti Essamilta ja sitten loistava stoppari Tuomelta. Nyt Tuomi vie hieman ja vajaaksi tuo stoppari. Nyt Essam vaikeuksissa takakulmassa joutuu puolustamaan takalasin kautta. Mutta sitten pääsee kuin pääseekin. Lyömään voittaman crossilyönnin. Kahden erolla mennään. Match ball. Nytten SM saa muutaman pisteen kerättyä itselleen ja etenee ottelupalloon. Tuomelta tippuu maila, saako hän vielä ottaa sieltä mailan käteen lattialta. Nyt mennään hyvää palloa, toivottavasti Tuomi tämän voittaa. Turnauksen taistelupallo, Tuomi ottaa mailan lattialta pudonnuksen jälkeen, mutta pääsee peliin mukaan. Hieno pallo, toivotaan Tuomelle onnea tässä lopussa, mutta sitten peltiin ja peli Essamille, Essam toiselle kierrokselle.